Seurassani on täällä Pelkosen Jukka, melodista death metallia soittavasta yhteydestä nimeltä Omnium Gatherum, ja tuttavallisemmin kutsutaan OG-ksi, eikö vaan? Kyllä. Me kurkistellaan tänään hieman Jukan laulutekniikan taakse ja jutellaan myös OG:n musasta. Oletko valmis? Kyllä minä olen. Mä tiedän todella vähän OG:sta ja erityisesti sun laulutaustasta. Voinko lähteä ihan alusta? Avaisit vähän sun äänimatkaa ja sitä polkua, minkä sä oot kulkenut siksi laulajaksi, joka sä oot tänään. Joo, toki. Siis laulaminen on ollut kivaa niin kuin aina ihan pienestä asti. Se on varmaan ollut se niin kuin aika monelle se motivaatio, että minkä takia sitä niin kuin tykkää tehdä, koska se on tuntunut kivalta. Lähtökohtaisesti sitä on niin kuin tavallaan, ja se, että miten se saa ihmisissä, itse saa reaktioita aikaa tunteellisia ja muissa ihmisissä, se on varmaan ihan niin kuin sieltä pienestä asti. Enhän toki ole silloin sitä tällä tavalla analysoinut, niin. No sit musiikkiluokalla, että on ollut niin kuin tavallaan inspiroivia opettajia ja sitten laulutunteja ottanut siellä ja täällä ja tämmöistä niin kuin sitten örinalaulusta on kiinnostunut silloin, kun on ruvennut niin kuin metalliskeneen niin kuin sukeltaa syvemmälle joskus ehkä vähän ennen teini-ikää, mutta pääasiassa sitten ehkä sit silloin teini-iässä, kun rupesi kiinnostaa se musiikki erityisen paljon. Ja sillä tavalla sitä alkua ehkä siitä. Ja sitten kun sitä aika nuoren kuitenkin rupesi niin kuin tuossa bänditoiminnassa pyörii mukana ehkä 15 kesäisenä ja näin. Ja aika nopeasti mentiin sitten niinku demottamaankin ihan niinku omaa materiaalia. Meillä ei koskaan ollut sillä tavalla, että oltaisiin hirveästi kovereita ruvettu niinku, alusta asti vaan niin, sävellettiin. ihan niinku. Ja tämä oli siis ennen OG:n aikakautta, siis Elenium-bändin kanssa, joka ei enää tänä päivänä toimi. Joo. Lopetti toimintansa vuonna 2009, pari levyä ehdettiin julkaista, mutta niinku sitä kautta sit se on se mielenkiinto, varsinkin sen takia, kun sitä on tehnyt sitä omaa musaa, niin se on niin kuin pysynyt yllä. Ja voin sanoa, niin kuin, että vielä tänäkin päivänä se just nimenomaan se, että se saa sitä omaa musaa tehdä, on niin kuin semmoinen ehkä isoin motivaattori, mikä siinä. Että tietysti niin kuin livenä esiintyminen on toinen niin kuin intohimo. Niin kuin just niin kuin, jos voidaan puhua siitä, että mitkä ne on niin kuin driving force näissä asioissa. Ja sitten siinähän tietysti se ääni matkalla, kun ikää tulee lisää, niin se äänihän kehittyy myös siinä ja niin kuin vaihtaa suuntaa tai ottaa uusia suuntia. Niin kyllä mä oon niin aina pyrkinyt sillä tavalla, olen yrittänyt olla aika tietoinen siitä omasta soundistani, että ensinnäkin, että mitä mä pystyn tekemään, koska siis turha liihotella missään sellaisissa niin kuin, tavallaan semmoisissa suunnissa, että yrittäisi tavallaan sen oman niin kuin aina sitä omaa kykyä voi kasvattaa, mutta on hyvä olla tietoinen myös siitä, että mihin asti sillä voi tehdä. Et joillain se on niin kuin, joillain se on hyvinkin paljon laajempi kuin mulla, mutta mä voisin sanoa, että ainakin tavallaan se mun oma työmoraali sen oman äänen ja sen tekniikan ja sen laulamisen kanssa niin on niin kuin auttanut tosi paljon niin kuin tavallaan pitämään yllä sitä sekä sitä kiinnostusta että sitä, että se etten mä niin kuin rikos sitä mun ääntä, varsinkaan tuossa, kun se on örinä laulu, mitä mä pääasiassa tuossa teen. Toki niitä puhtaatakin tulee siellä täällä laulettua, mutta niin kuin sehän on niin kuin epäluonnollinen tapa tuottaa ääntä sinänsä, jos näin voi sanoa. Ja siis et, niin kuin joskus aika vaativakin, varsinkin jos on pidemmällä kiertueella, kun se pitää niin kuin, kun niitä vapaapäiviä ei oikeastaan ole, niin sitten sen pitää koko ajan olla niin kuin tavallaan mintissä sen oman instrumentin, ja kyllä siihen nyt voi sanoa, että siihen nyt yleensä auttaa siellä kiertueellinen elämäntavat aika paljon. Kyllä. Kyllä. Kun sä oot kiertueella, niin onko sulla semmoista äänenhuoltorutiinia, tai mitä sä teet sen eteen, että sun ääni pysyy kunnossa? No, yritän olla juomat alkoholia, se ei aina onnistu. Olen tehnyt rundeja sillä lailla, että en ole juonut pisaraakaan alkoholia. Ne on yleensä ollut äänen kannalta kyllä parhaita. Se myönnettäköön tässä. En niitä häpeä päinvastoin. Mutta silloin kun sitä juon, niin se ei ensinnäkään mene. Tulee nukuttua, tulee juotua vettä tavallaan, että se vesipullo on niin kuin matkas koko ajan.
niin kuin, että sitten aina hörppii siitä. Ja sitten tietysti niin kuin lämmittelyt ja sitten cooldownit keikan jälkeen, ne on tärkeää. Nykyään kun eletään tämmöistä teknologista aikaa, niin on appi. Swift Scalesia käytän. Niin kuin tavallaan, että siinä on skaaloja ja mennä niin kuin tavallaan. Tämä ei ole maksettu mainos. Ei ole. En maksanut siitä appista penniäkään, joten. Niin se on kyllä nykyään toiminut aika hyvin siinä, että mulla on tietty rutiini, että tietyt, niin kuin, tietystä sävelkorkeudesta ja niin kuin mennään skaaloja niin kuin ylös ja alas. Ja niin kuin hyvin tiedät, että miten se homma toimii, niin se on ollut tosi hyvä niin kuin viime vuosi. Eli vaikka sulla on päävastuualueena extreme vokaalit, niin sä teet ennen keikkaa cleanit skaalat. Ehdottomasti. Mä en niin kuin huua. Eli sä et huutolaula ennen keikkaa? En yhtään. Interesting. Joo, se avaa sen äänen kyllä ihan samalla tavalla. Että se tulee sitten tavallaan, se paine tulee sitten tavallaan siitä adrenaliinista ja siitä keikkafiiliksestä, että sitten kun pitää tavallaan nostaa isompi niin kuin vaihe silmään, niin se kyllä tulee sieltä niin kuin keikan aikana ihan ehdottomasti. Ja cooldownit vielä keikan jälkeen? Joo, kyllä mä pyrin, niin en aina niin kuin, aina en niitä tee, mutta kyllä niin kuin pyrin tekemään. No hyvä, että ne auttaa lepuuttamaan ääntä tosi hyvin, ettei jää sinne mitään painetta. Jep. Joo. No sä sanoit, että sulla on kautta aikain ollut tavallaan se ajava voima, se, että sä saat niinku itse tehdä, ja se on ollut sun treeni, suuri treenimotivaattori. Kyllä. Että sä et katso ketään niin suuresti ylöspäin, että sä yrittäisit aivan täysin emuloida sitä, mikä joku toinen tekee. En mä niinku löydä siitä tavallaan, että vaikka on niinku hienoja vai niinku jotain tarpeen jostain ottaa, mutta ei ole olemassa semmoista yksittäistä niinku ihmistä tai yksittäistä tyyliä, mikä on sille tommonen. Et mun mielestä se on tärkeää, että sen oman tyylin kehittämisessä se on se, että se on niinku tavallaan semmoinen vapaa maasto. As it should be. Kyllä. Pitää. No, vaikka silleen lyhyesti summaten, niin mistä musiikillisista vaikutteista, artisteista, bändeistä tulee se Jukan oma autenttinen miksi? No jos semmosia, mihin ei itse voi vaikuttaa, eli lapsuudesta tuleviin, niin kuin sillä lailla, että meillähän niin kuin kuunneltiin, oli niin kuin tarkat säännöt, niin kuin, että omassa huoneessa ei kuunnella mitä haluaa, mutta muualla talossa soi klassinen musiikki ja sitten opera. Eli sieltä niin kuin se tulee, ne on väkisinkin vaikuttanut jollain tasolla siihen asiaan. No sitten on nämä perus tietysti, no Ronnie James Dio, metallin puolelta ja Bruce, joka on vähän niin kuin Dion pikkuveli tuossa niin kuin tavallaan tulkinnallisesti. Okay. Ja sitten aggressiivisimmistä on toi Dissectionin laulaja on ollut aika kova, mistä tuli dikkailtua paljonkin, niin kuin tämmöinen ruotsalainen, nykyään ei enää toimissa oleva black metal bändi. Ja sitten ollut Sepulturan laulaja Deathila ja Chuck Schuldinger on ollut niin kuin tosi kova. Sillä oli ihan, niin kuin se ääni oli vaan niin erilainen verrattuna melkein mihin tahansa muuhun. Että se ei sinänsä ollut örinää, että se oli niin kuin aggressiivista laulua, mutta se oli niin kuin, siinä on se niin kuin kirkuva elementti. Onko semmoinen edgy? Joo, ja semmoinen. Ja siis tosi niin kuin vaikeasti kuvailtava. Ja siis se on jännä, että niin kuin tavallaan, mihin laatikoihin sekin niin kuin sillä soundilla on yltää, koska siellä on kuitenkin nuottia. Suomalaisista voisi sanoa, niin kuin, että kollegoista, niin esimerkiksi Diablo Rainerilla on kova soundi, että sitä on tullut aina niin kuin dikkailtua paljonkin. Että itsellä ei ole yhtään sellainen soundi, enkä voi sanoa, että olisin sitä koskaan edes mitenkään tietoisesti ainakaan niin kuin emuloinut, mutta se on vaan makea soundi, mä niin kuin dikkailen siitä sen ulosannista ja näin poispäin. Vielä kun se lausuu sitä englantia myös ihan hyvin, niin se auttaa aika paljon. Se on tärkeetä ja se on vaikeeta etenkin extreme puolella sitten, kyllä, kun mennään sinne. Kyllä. Yksi mikä niin kuin mua sun vokaaleissa viehättää tosi paljon, että sulla on mun mielestä todella selkeä lausumistapa. Siihen nähden, miten niin kuin vaikeeta ja niin kuin kovaa settiä sieltä semmoinen niin kuin Cookie Monster setille tulee. Ja mulla on semmoinen erikoisuus, että mä näen äänet väreinä. Semmoinen synesteettinen homma. Niin joo, homma. Aivan. Se on jännä. Niin kaikilla mun mielestä, nyt pitää ihan miettiä, että puhun läpi päähän, niin kaikilla
Scream-soundeilla ei ole mulle väriä, mutta sun Screamissa on mulle väri. Hyvä. Joo, ja se on tosi semmonen oranssi. Aika makeet. Se on tosi oranssi. Joo. Välillä vähän keltainen. Okei. Okay. Mutta se vaihtelee se skaala siinä keltaisen ja oranssin välissä. Välillä myös vähän vihreätä, mutta sun pääväri on oranssi. Noniin. ei se väärin ole. Kiva kuulla. Tämmönen hupsujuttu. Jos vielä jatketaan tuosta Screamosta, niin listaa vaikka pari semmoista perustavanlaatuista aha-elämystä, jotka auttoi sua niin kuin Screamissä eteenpäin. Tai vaikka Extremissä ylipäätään. No ainakin se, että niinku tavallaan se niinku, et tietää, että vaikka se tulee äänihuudet, niin on niinku, tavallaan ne valeäänihuudet on siellä, niinku, on, niinku tekee oman työnsä siellä. Ja sitten se, että tavallaan, että se tulee sen voimaan, niin se tulee ihan samalla tavalla kuin ormilaulussa. Niinku, että se lähtee tuolta tavallaan koko kehon kautta ja tuolta niinku, palleasta nousee sinne ja niinku, tavallaan sieltä se tulee. Ja sitten kun mä rupesin ymmärtää sitä, että niinku, mä voin niinku, tuossa örinässä käyttää maskia ihan samalla tavalla kuin normi niin kuin laulussa, niin et se niin kuin auttoi kans, että tavallaan siinä se skaala alkoi laajata sit sillä, että mitä pystyy sillä äänellään tekemään. Niin, että se ei ollut vaan kaikesta erillään oleva asia täällä, vaan että siellä on niitä fundamentaalisia, perustavanlaatuisia asioita. Ihan samalla lailla tarvitsee tukea, mitä kliinissäkin. Kyllä, äänetuotto. Ja ihan samalla tavalla voit sijoittaa. Aivan ehdottomasti. Sitä niin kuin kliinissä. Ne on ollut semmosia, siis tosi hyviä juttuja. Aikoinaan meidän entisen basistin Silvennoisen Erkin kanssa näistä asioista. Hän ei ole itse laulaja, on hyvä laulaja ja äärimmäisen hyvä basisti, mutta on jotenkin obsessiivisen kiinnostunut laulamisesta. Niin kuin ollut aina. Ja sen kanssa ollaan käyty niin kuin äärimmäisen paljon keskustelua näistä aiheista. Ja se on ollut niin kuin tavallaan, että jos pitää henkilöidä, niin on yksi semmoinen, mikä on saanut mut niin kuin tavallaan miettiä niitä asioita enemmän, että tossahan voi olla perää ja tossakin asiassa voi olla perää. Ja sitten niin kuin kokeilun kautta tietenkin, että mikä sitten itselle toimii. Kyllä. Niin. Sitä mä sanon myös mun omille oppilaille, että kun se soitin on sun sisällä ja me ei olla samasta puusta veistettyjä, se, mikä tuntuu mulle tietyltä asialta, ensinnäkin se on tosi subjektiivinen ja sitten mä puen sen vielä sanoiksi niin kuin mä puen sen sanoiksi. Kyllä. Ja sä tulkit sen niin kuin sun omalta kokemuspohjalta. Eli kaikkein tärkein asia on se, ettei mikään satu ja että se tuntuu aukinaiselta ja hyvältä sulle, se äänentuotto. Näistähän voisi nörtteillä vaikka miten pitkään. Kyllä. Ja me jo tuossa puhuttiin itse asiassa, me vähän nörtteillään sitten myöhemmin lisää. Mutta siirrytään vokaalipuolelta sitten hieman OG-musan puolelle. Mm-hmm. Teillä tuli marraskuussa levy. Onnittelut siitä. Kiitoksia. Ihana levy, on kuunnellut sitä. Miten olette tulkinneet yleisön ottaneen sen vastaan? No, kyllä, mä siinä näkisin, että se on ollut niin kuin pääasiassa sillä tavalla, että ei ole ainakaan se fanikunta, mikä meillä on, tai se kuuntelijakunta, niin ei ole niin kuin pettynyt siihen. Et meillä on OGen kanssa hyvin vahva niin kuin tahto aina puskee eteenpäin sit, niinku musiikillisesti sitä, että et tietyt elementit tietysti niinku, tahallisesti ja tahattomasti toistuu. Ja sehän on ihan selvä asia. Mun mielestä niin pitää ollakin, koska me ei sillä tavalla olla niinku, mitenkään niin kokeileva yhtye, että pitäisi tavallaan jokaisen levyn olla niinku, täysin edeltäjästään erilainen. Vaan niinku, semmoinen niinku, OG-jatkumo siinä on kyllä päällä, mutta kuten sanoin, niin kyllä me niin kuin pyritään pitämään se musiikki mielenkiintoisena sekä meille että niille ihmisille, jotka sitä haluaa kuulla, ettei se ala sillä lailla niin kuin junnaamaan niin kuin sitä samaa, koska sitten on sellaisia bändejä, jotka sitä tekee ja se on niille ihan ok ja se on varmasti ollut enemmän tai vähemmän tietoinen valinta heille, mutta se ei jotenkin sovi meille, että kyllä meidän on pakko niin kuin, vaikka se on se tunnistettavaa OG-musiikkia, niin se, jotenkin se pyrkimys sillä lailla tavallaan puristaa siitä lisää irti, niin on aika tosi tärkeät meille. Joo. Ja tämän uuden levyn kohdalla niin se oli jotenkin semmoinen, että me haluttiin saada semmoista niinku, vähän semmoista kasarivibaa. Kasarivibaa? Niin, semmoista Miami Vice niinku tavallaan äänimaailmallisesti siihen niinku mukaan. Ja mun mielestä niinku, ehkä jopa onnistuttiin, varsinkin niinku,
synasoundeissa, että et meidän Aapo teki kyllä siis aivan jäätävän kovat synasoundit sinne levylle. Että on itse ehkä dikkailen sen levyn onnista niistä soundeista kaikista eniten. Joo, ne on kyllä kivat. Ja se on myöskin ehkä tietynlainen trendi ollut tietyllä tavalla viime aikoina ja se tekee kyllä siitä myös semmoisen freshin. Vaikka ne on niinku niitä kasarisoundeja. Kyllä, kiva kyllä. Uusi twisti on, sinne. On, ihan ehdottomasti. Ja sitten kun niihin yhdistää tuommoista death growl -tyyppistä ratkaisua, niin se on mielenkiintoinen. Joo, ja siis meillähän on ollut niinku, siis tää on tää, siis epävirallinen termihän on niinku meidän musalle on siis tää adult oriented death metal, aka. Niinku all right. niin et se on niinku AOR, hän on meille hyvin sydän, niinku totot ynnä muut on meille niinku hyvin sydäntä lähellä tälleen musiikillisesti. Niin sieltä varmaan niinku Markus kanssa sitä niinku melodista puolta niinku ammentaa noihin biiseihin. Niin kyllä mä niinku näen sen, että se kontrasti, mikä tulee sit siitä tavallaan esimerkiksi meikäläisen soundin niinku niin sanotusta raakuudesta tai semmoisesta tavallaan semmoisesta primordiaalisesta voimasta, miksi sitä voisi kutsua, niin kun sen tavallaan saa yhteytettyä siihen semmoiseen niinku vahvaan melodiseen kerrontaan, niin kyllä se on niinku aika semmoinen jännä paketti ja tavallaan kerroksellinen, että se ei ole niinku ihan kerralla pureskeltu. Kyllä. Ja ehkä tuolla teemalla mä haluaisin heittää sulle vähän vaikeankin kysymyksen. Kun sä selitit nytten niin kuin originista niinkin monipuolisesti, niin entä jos sun pitäisi laittaa origin sillä tavalla, että kuvailisit sitä kolmella sanalla? Se on se on niinku synkkä, mutta samalla loistava. Niinku loistava, puhun niinku tämmöisestä valon loisteesta. Joo, sädehtivä. Sädehtivä, synkkä sädehtivä ja toivoa täynnä. Wow, joo. That's deep. Synkkä sädehtivä ja toivoa täynnä. Okei, mikä on sulle tärkein biisi siltä levyltä? Varmaan siis ehkä biisi, levyn lopetusbiisi Salm on jollain tasolla, kun se on niinku semmoinen eeposmainen ja tavallaan siihen pystyy oikein sukeltaa. Mutta sitä tärkeämpi biisi jopa ehkä on Tempest, koska se on niinku sellainen, se on vähän semmoinen niinku, jos puhutaan vokaaleista, niin se on vähän kumarrus kans sinne, niinku sinne, kun siinä on aika paljon niinku, mä keskityn pääasiassa ehkä se vähän matalampaan osastoon, niin siinä on tosi paljon niinku semmosia korkea, niinku black metalliin lähestyvää niinku äänen tuottamista. Niinku pitkiä huuto on niinku, kun on blast beatti, niin sit on pitkä huuto siinä niinku black metal. Joo. Huuto siinä päällä ja se on niinku, mä jotenkin kun mä kuuntelin sitä, kun rupes tippuu miksauksia, missä mä olin silleen, että todella jees, että nyt on niinku onnistunut. Nyt on niinku onnistunut tavallaan se semmonen kombo siinä, että miten tavallaan niitä kahta elementtiä, semmoista korkeaa tai matalaa, voi niinku sillä aika tyylikkäästi yhdistellä. Niin se on ehkä se Tempest niinku sen takia kaikista tärkein biisi. Semmonen new vocal realm ehkä kyllä, sulle. Kyllä, just näin. Onko se tai kysytään näin, että mikä on vaikein biisi esittää livenä? Ai niinku ihan yleisesti? No, sano yleisesti. Vai tolta levyltä? No, voit sanoa molemmat. No tolta levyltä, no ihan kaikkia biisejä ei olla livenä vedetty. Esimerkiksi just tätä kyseistä Tempestiä, okay, jota haluaisin. Katsotaan, kun lähdetään rundille, että jos vedetään, suopi nähä, mutta no kyllä ne niinku tavallaan semmoset, jotka lähestyy polyrytmiikkaa jollain tasolla, niin on aina haastavimpia. Et kun se ei ole sitä neljän pumppausta, niin siinä joutuu pikkasen ehkä enemmän keskittymään. Jos mä nyt esimerkkinä voisin sanoa Burning Cold-albumilta Over the Battlefield on semmonen, kun se menee seiskaan. Mutta seiskakin on sillä aika turvallinen, kun se on aika sellainen tasainen. Piirakka, pulla. Niin. Kuuma kumikäki. Kyllä. Niin
se on, kyllä ne yleensä ne on niinku semmoiset, että niissä pitää vähän enemmän, niinku, että siihen pääsee siihen fiilikseen, mutta siinä pitää vähän enemmän niinku keskittyä kuitenkin. Mm. Et siitä se haaste varmaan, niinku ne on ehkä ne haastavimmat sillä tavalla niinku livenä vetää. Okei. Okay. Joo. Sä sanoit, että te olette lähdössä rundille ja vähän jo tuolta vakoilinkin, niin ootteko te koko lokakuun nyt sitten joo, se menossa? On, joo, se on 14. lokakuuta viiva 13. marraskuuta. Hmm. No toivottavasti pääset haastamaan itse sitten. Aivan varmasti. Lempparin biisien ja sitten polyrytmisten haasteiden kanssa. Uusien kommellusten luonti jatkuu. Mm-hmm. Sä voit tähän loppuun laittaa terveiset uusille ja vanhoille faneille, kutsua keikoille, jos haluat laittaa OG-faneille vähän terkkuja tubemaailmaan. Moikka moi! Jukka tässä OG:sta. Uusille faneille, vanhoille faneille lähetän tässä terveiset. Tulkaa keikalle, kuunnelkaa levyjä, kuunnelkaa tää haastis. Ei mitään, hyvin fiiliksi. Kiitos oikein paljon Jukka tästä juttukuokiosta. Ei mitään, todellakin. Oli kiva tulla. Ihan sairaan hyvää syksyn jatkoa ja samoin. Loppuvuotta. Ja toivottavasti päästään jatkossa jutun äärelle myös. Eiköhän me päästä.